No se on Teuvo taas tässä terve ja tervetuloa taas Skotlantiin. Nyt ollaan siirrytty tammikuuhun joulukuulta ja kuten noista klipeistä äsken näitte, niin eilen illalla tehtiin niitä toimeksiantoja. Tehtiin 3 kappaletta, saatiin rahaa, saatiin toi pankkitili sinne 110 000, mutta tässä on nyt osteltuna yhtä sun toista ja pitää vielä ostella ja tuolla on jotain rakennettu tuolla meidän tontilla sitten semmoista vähän erilaista ja mennään niitä katsomaan kohta, mutta meidän pitää ottaa täällä on tullut uusi traktori myyntiin. 102 000. Se on kyllä niin loppuun ajettu loota, että ei tässä nyt. Mut mitä me tultiin hakemaan? Me tultiin hakemaan Teuvo on ajatellut, että Teuvo ruppee mehtää hommia. Teuvo tarvii vinssin. Ostetaan vinssi meille. Saadaan vähän tavarata sitten. Noin. Ja joo. Mitä myös sit ollaan niinku täällä niinku laitettu rahaa menemään. Et sit on mennyt melkein tommonen 70 000. Tosin nyt tässähän meni jo melkein 10. Moottorisahan me ostettiin. Ja sitten on vähän jonkunlaista. Minä luulen, että työ huomaatte sen sitten, se saattaa tulla siihen pikkukuvaan näkyä, niin työ tiedätte nyt jo, että mitä se on, mutta sanotaanko näin, että se voi olla semmonen kultakaivos Teuvolle. En tiedä, mutta näin minä vähän veikkaa. Ja on itse asiassa on siinä kyllä sitten vähän muutakin on hommattu. Vähän isompaakin. Mutta käydään nyt ensin katsomassa se mistä se kuva tulloo. Niin saadaan sitten asiat eteenpäin. Mennään tähän. Tänne käydään hakemassa laitteistot. Eläimillä on ruokaa, se on hyvä juttu. Ja pistetään tää traktori tähän ja otetaan toi meidän toinen. Etsitään se kohta jostain. Tätä me tarvitaan sitten myöhemmin. No niin, etsitään toi toinen traktori täältä jostain. Mihin minä sen laitoin? Se täällä. Ei. Siellähän se on. Otetaan tää ja me tarvitaan kauha. Nämä voidaan kipata tuohon. Jätetään toi takapaino tuohon. Käydään ottamassa vähän lantaa meille. Ja meillä kyllä tätä paljon täällä on, mutta parempi se kuin ei ollenkaan. Noin. 1500 litraa. Ei hirveesti oo tullunna. Tuolla on muuta sitä lisää. Sieltäkin voi hakea.
otetaan toi meidän vesikärry tuosta persuksiin. Ja siellä on, siellä on vettä täynnä, niin lähdetään käymään vähän tuossa kahtomassa, että mitä se Teuvo on mennyt taas ostamaan. Teuvo on mennyt tänne on hankittu muutamaa omenapuu. Ja koitetaan löytää tuo vesitrikkeri sitten. Siinä on vettä, saa laittaa siihen. Noin. Sitten kun vielä löydetään triggeri tuolle meidän lannalle, niin sitten saakohan nekin kipattua suunnilleen tähän kohtaan? No sinnehän ne menee. Mut joo, nyt siellä on lantaa ja vettä omenapuilla. Me voitais oikeastaan jättää tää vesikärry vaikka tähän. Tai itse asiassa eipäs jätetäkään. Viiä se tuohon ja täytetään. Ja käydään sitten kahtomassa, että mitä muuta me ollaan tänne sitten hankittu. Pistetään se tuohon. Tähän kaivon luokse sitten saa siinä sitten täyttyä. Vähän sitä pitää maksaa, mutta ei nyt niin kauhean paljon. Mut käydään kahtomassa mitä tää muuta tänne on. Teuvo on sitten rakennellut jonkun näköistä tuotantolaitosta. Teuvolla on täällä. Että tässä oli tosiaan, tästä tehtiin uusi liittymä tänne pellolle. Minä ensin mietin, että rakennellaan tuolta tie menee tuolta ympäri. Se on ihan hyvä, pääsee sitten ajelemaan, suihkimaan miten haluaa, mutta sitten päätettiin rakentaa sitten tänne tämmönen saha meille. Että Teuvolla on nyt, tää on sama saha, mikä oli Teuvolla ja Jallulla oli Jokihaarassa. Että täällä on 40 000 litraa puuta ja sieltä pitäisi tulla puupalkkeja toinenkin tuohon kohta. Tai itse asiassa miksei siihen pitäisi tulla. Mut joo, se tuottaa meille vähän puuta ja tässähän tätä on vieressä sitten paljon kaaettavaa. Että semmoista bisnettiä Teuvo on ruvennut tekemään ja me voitais oikeastaan hakea tuo meidän se Jondere tähän, koska minusta tuntuu, että se jaksaa paremmin vetää noita puita, niin voitais pätkiä siihen muutama puu. Ja pistetään tää tähän. Itse asiassa nyt kun ollaan tässä, minun piti aikaisemminkin, mättää nää heinät tähän kärryyn tai tohon kauhaan. Minä luulin, että nyt olisi tullut tammikuussa luntakin, mutta ei se oo.
Ei se ole lunta satanut. Täällä on tällä britti-ilmasto, niin ei täällä taida talvea kunnon talvea tullakaan. Oi. Siihen. Vieläkö menee pari paalia sinne? En tiedä pysyykö. Sitten viimeinen tuohon. Älä nyt. Elkääpäs nyt, kuulkaapas. Mitäs se tolleen kienteli ja vienteli? Noin. Ei oo kaunis kuorma, mutta jos se nyt tuolla vilkastaapas tätä meidän laitoksia muuten nyt samalla kun ollaan tässä, niin täällä on omenaa tulossa. Lantaa me tarvitaan. Mitä muuten omenoista maksetaan? Ihan mielenkiinnosta. Kahtotaan omenat. Missä se on omenat? Oliivit. Ei kun ne on tietenkin. Täällä on Apple. Applesta maksetaan. Aika hyvinhän sitä maksetaan. 2000 euroa 1000 litralta. No se ei ole kyllä huono. Katsotaan kuinka paljon sitä sitten sieltä tulee. Ja mitäs se puu? Meillä tulee niitä ottakaapas kun Teuvo löytää täältä. Pitkät lankut. 5000. 6400 linnassa. Noniin, se onkin aika hyvä. Entäs sitten puupalkit? Vähän enemmän. Toihan voi olla muuten vielä melkoinen rahasampo. Onpa muuten komia keli. Tammikuu. Tää onkin aika niinku. Kummalles Eithän se nyt siihen tipu. En oo antanut luppaa. Niin katsotaas kummalle. Viedäänkö näille vai näille? Me voitais viedä noille vuohille tonne ulos. Jos ne pysyy kauhassa kyvissä, niin se olisi tietysti ihan hyvä ajatus. Mut joo, minä käyn viemässä nää tuohon vuohille, niin nähdään myös sitten siellä tuolla sahalla, niin nykästään muutama puu tuohon sahaan ja sen semmoista, mutta minä laitan nää tänne, niin nähdään kohta tuolla mäjen päällä sitten. No niin, nyt ollaan mehtähommissa täällä ja Teuvo vettää pistetään tuohon kiinni ja jos hinataan tää tuohon sahaan, niin saadaan tää on aina yhtä kivaa tää. Se, että se saa tohon triggerille sopivasti, niin se on aina. No nyt se meni.
Se on melkoista pulijausta ollut. Muista siellä Jokiharrassakin, niin ei se meinannut onnistua aina sitten, ei niinku, ei millään. Mut kyllä se siitä aina sitten jotenkin ollaan jossain jumissa. Noi, ei muuta kuin traktori. On melkoinen kanto. Meidän pitää kanto Jyrsinkin varmaan käydä ostamassa. Jos me tullaan tästä välistä, niin se ei tapaa tohon kiinni tohon. Noi. Katsotaan nyt paljon siellä sitten on sitä tavaraa. 50 000 litraa on puuta. Täällä pitäisi olla kyllä puupalkkeja nyt yksi ja toinen pitkä lankku tulossa, mutta joo. Tämmöstä Teuvo nyt ajattelin ruveta tekemään mehtähommia. Tossa on muuten tommonen pieni puu. Meniskö se ihan kantavalla tohon triggerille? Menee, Teuvo on vahva mies, niin kyllä se siitä. Noin, sinne meni. Vedetään tuosta muutama puu nyt. Nämä on näitä tällaisia pieniä, mutta kai näistäkin jotain sitten saapi. Noi. Täällä olisi sieniä, en tiedä. Olisiko Tuulalla tai mummolla, niin olisiko sillä mitään niinku... Se kannattaisi tulla tänne poimimaan, niin sen ei tarvis niitä tehdä siellä sitten Nyt meillä on suuri vaara, että Teuvon traktori on tuossa tiellä nyt. Siirretään toi yksi puu tosta nyt pois. Oi. Mutta kuuluu vajerit kiinni ja menoks. Noin. Tää voi jättää raksuttaa tohon ja kaadetaan myö tää puu tästä. Tää onkin vähän isompi puu. Noin. En oo Piitterin kanssa, en oo soitellut nyt sitten. Se kaav. Minä kaadoin siltä äsken, mut sä et suostunut kaatumaan. No niin, nyt se menee. Menikö suoraan rikkeriin? No ei mennyt. Melkoiset talkoot tuli. Ei se kaukana ollut. Eikä ollut kyllä kaukana Teuvon traktoristakaan. Tää jos me otettais tästä sivusta semmonen. Mentäis tuohon väliin. Ja siitä vähän niinku tuupattais tällä meidän perärutkuttimella, niin saataisko myös se... Ei myös saatu sitä. Kokeillaan saadaanko me tästä latvan päästä sitä kiinni mitenkään. Puu on liian painava. Ei voi olla. No kyllä se aika painava puu on. Minä sitä sanon, mut...
Kokeillaan tuupata täältä niinku. Nyt jos se on tuossa ja sitten tuuppastaa täältä pyrstöistää vähän sen sitä tonne sahalle päin. Ei se, kun se pyörii paikallaan. Onneksi on tehokkaat traktorit, niin tääkään ei oo sen kummempi homma. Nyt vielä pikkasen Noin, sinne meni. 66. Siitä tuli 15 000 litraa, kun siitä nyt sitten tuli. Joo. Täällä on kyllä melkoisen hyviä puita. Tossa olisi nyt tommonen pieni läntti. Mä mietin, että mä voisin tänne taaksepäin, niin mä voisin laajentaa tätä meidän reviiriä. Tai voitais tästä kaataa puu. Jos tän kaataa tohon suuntaan, niin menneekö suoraan rikkerille? En tiedä. Voi jää kyllä vähän vajaaksi, mutta no en tiedä. Noin. Mene. No ei mennyt. Tässähän tulee hiki. Mut minä kaatelen vielä muutaman puun, niin katsotaan sitten, että missä on tilanne. Työ näette sitten kohta vähän myöhemmin sitten Teuvo jossain hommissa, mutta nyt minä ainakin kientelen ja vientelen näitä puita tässä vähän aikaa, niin nähdään kohta. Nonni, nyt on aikaa paljon on puuta roudattu, että 131 000 litraa on sahassa. Käydään vielä hakemassa 101 puu ja sitten katsotaan, että mitä sitten keksit. Oi. On ollut kyllä jontikka kovilla tänään, että on raahattu aika isoa puuta, mutta hyvin tää kyllä jaksaa. On kyllä melkoinen kampe tääkin. Oikein niinku... Tää on niin sanottu semmonen oikein niinku työhevonen meillä, oikein workhorse. Otetaan pistetään vaijerit kiinni ja muuta kuin kokeillaan, jos tääkin lähtis tulemaan. Vähän se, jostain se nyt vähän kanittaa. Työnnetään vähän tuonne, otetaan tuolta vähän reunempaa. Se ottaa tuohon puuhun kiinni. No niin, päästäänkö nyt ohi? Ei, vielä se ottaa jonneen kiinni. Otetaan täältä vähän reunempaa, niin saadaan paremmalla tuosta välistä
Yritetään mahuttaa. Kyllä melkoinen rotjake. Näinköhän tulee. Se jää tuohon puuhun kiinni. Tulee se sieltä. Kyllä jontikka vetää. Herran jestas, tää on kyllä pelien peli. Kahtokee nyt. Ei paina kannot eikä mitkään, kun meikäläinen vetelee tällä. Välillä joutuu vähän vekslaamaan, mutta aika. Tosta kun vetää suoraan, niin ei osu mikään minne. Ja nyt vauhilla vaan. Älä vaiha vaihetta nyt, kun on hyvässä vauhissa. Tuohon kantoonko se nyt ottaa sitten kiinni? Tää täältä päin, jos se menisi siitä vähän ohi. Se koko ajan hakee tuohon samaan kantoon. No nyt tulee. Tulee. Ja myö sinne astikka myö siua vii. Tuosta kun myö pyyhkästää, niin se on sahassa. Noin. Ja avotsia 139 000 litraa. Sieltä pitäisi tulla yksi puupalkki tuohon vielä. Sitten siinä on kaksi noita pitkiä lankkuja. Ja tässähän joutuu kohta lähteä myymään tuota ihan puuta tuonne sahalle päin. Ja mitä minä tästä on sitten tekemässä? Sitä työ vähän ihmettelette varmaan. Tuolla sen lisäksi, että minulla on tää saha ja sitten se omena puujuttu, niin tähän pellon päätyyn tulee semmonen yksi toinen tai yksi semmonen vähän isompi juttu tulee tähän, että se selviää sitten ehkä vähän myöhemmin. Mut sitten tästä me tehdään vähän sellaista tilaa, jos me saatais tähän yksi semmonen toinen tuotantolaitos. Ehkä, no en minä paljasta vielä. Ja sitten minä mietin, että minä voisin täältä tehdä tien tänne asti. Täältä tänne, niin minä pystyisin ajaa sitten täältäkin puuta sitten tietä pitkin vetämään tänne sahaan, niin koska me omistetaan tää kaikki mettä tässä, niin ei tarvis sitten puljailla sen enempää. Mutta saatais niinku sellaista tieuraa myöten niin vedettyä sitä puuta sitten, niin ei tarvis sitten niin hirveästi kikkailla sen kanssa. Ja siellä oli jotain, täällä oli kylvökeikkoja. Tästä on palsternakka, puuvilla. Olisi pari puuvillaa keikkaakin. Kyntämistä olisi maanmuokkausta. Sitä me ollaan kyllä tehty. 37 ja 31. Puukuljetus siihen. Sadonkorjuuta. Porkkana, sipulit. Sipuli kyllä kiinnostaa. Sipulia mie en ole vielä ikinä tehnyt, nostannut. Sekin olisi kyllä aika kuin 26 000. Pitäisköhän meidän tehdä sipulit? Melkein 5 hehtaarin pelto. Siinä olisi toinen. Tuolla on lyhyempi matka toimittaa. Ja sitten rypsin puinti. Tuohan me voitais tehdä meidän omalla puimurillakin. Maissi.
No pirkale. Nyt me ruvetaan, me, me lainataan, tää me tehdään omalla. Hyväksy toi. Sitten sen lisäksi niin me lainataan tähän työkalut. Noin. Nyt meillä on niinku 2 keikkaa tässä niinku. Ja joo, saadaan siitä vähän rahaa meille. Jätetään tää vinssi nyt sit vaikka tänne, kun ei me tätä nyt ihan just tarvita. Oikeastaan me voidaan settää tää traktori tänne ja ottaa tuo meidän ulkoilutetaan välillä tuota JCP:täkin. Tähän mietin hienon, en minä muista näytiks minä, mutta tähän mietin tällaisen hienon niinku liittymän tänne. Ja katkaisin siitä vaan kylmästi ajat tuosta, niin saadaan siitä sitten helpommin tuonne vietyä tavaraa. Tai yleiskin ajettua sitten sahalle päin sitä. Kanat pärjää oikein hyvin. Siellä on tullut kananmuniakin. Pot. Rehuauma meidän pitäisi tampata. Sitä ei ole vielä tehty. Ja täällä on 131 000 litraa on vielä tavarata. Täällä on viljat tallella, niilläkin pitäisi jotain tehdä, mutta joo. Nää huuteloo täällä. Villaakin näköjään tullut. Missäs meidän ei kun se on... Sehän on tuolla omenapuitten luona toi meidän traktori, mutta otetaan toi puimuri ja ajellaan se nyt ensin tonne pellolle, niin käydään sitten Tää olikin harvinaista, että tälle tammikuussa niin pääsee puimatouhuihin. On kyllä likaisen näköinen kampe. Mut joo, mä luulen, että mä otan tän jälkeen, kun nämä 2 on tehty, niin mä otan vielä sen jonkun niistä sipulikeikoista, kun Teuvo haluu kokeilla nyt, että miltä sitä sipulia tuntuu sitten nostaa. Kääntyykö tää tästä? Kääntyy. Ei muuta kuin pistetään pikkukarttaa vähän auki, että nähdään minne päin pitää ajaa. Reitti on selvä. Käännytään tästä tänne ja sitten puotellaan mettää pitkin perille päin. Täälläkin on ihan kivan näköistä maastoa on. Mutta on vähän erilainen tää keli kyllä niinku täällä Englannissa tälle tammikuussa kuin Suomessa. Jokiharassa, niin täällä olisi ollut lunta ainakin metri, mutta ei.
Täällä puidaan. Uskaltaako sitä ylittää? Kun ei tiedä ikinä, koska sieltä juna tupsahtaa. No sieltä tulee, kato. Puup, puup. Siihen kun olisi teuvo jäänyt tällä, niin olisi tullut muuten aika rumaa jälkeä. Se oli varmaankin tää pelto, juu. Mutta kun luukut auki. Tää on muuten niin kapea tää meidän leikkuupöytä, että me voidaan jättää tää pöytä tänne ulkopuolelle. Pikkasen eteenpäin ja peruutetaan se tähän mutkaan. Tossa. Avataan puimakone. Ei. Pistetään tuota linjat tuota. Ei me auto, vaan itse pelataan. 2. No joo, mut se on. Raha oli äsken melko paljon, sitä on mennyt semmonen 70 000. Mut minä sanoin, että sitä vielä rupee tulemaan rahaa noista puista ja omenoista ja sen semmosista. Ja se on kyllä hyvä, kun niitä omenoita, niin me pystytään käyttämään sitä meidän lantaa siihen omenatuotantoon. Niin ei jää sitten, eikö sekin on kaikki hyötykäyttöön. Meillä ei kuitenkaan sitä lantaa tuu niin paljon, että me sitä voitaisiin niinku pelloille levittelemään, mut se menee ihan hyvin tuossa omena jutussa. Ja tää vaikuttaa menevän oikein hyvin. En oo muuten kattonut yhtä, että onko tänne tullut mitä. Tännehän on tullut McCormickin Raktori, mutta sitä katsottiin. Sitten on tullut tämmönen Delta Track. Ois kyllä iso kokoinen vehe, mutta oisko ehkä vähän liian iso meille. Tosi ei meillä kyllä 300 tonnia on rahaakaan. Eikä varmaan ihan äkkiä tuukkaa. Pistetään vähän valoa, kun tää rupee olemaan pikkasen pimeä jo. Mut joo, tämmönen hankintajakso tällä kertaa ja ne jotka näitten puissa sitten kun palataan seuraavalla kerralla, niin katsotaan, että ollaanko nostamassa sipulia vai ollaanko puimassa sitten maissia. Ja tavallaan me otin nämä keikatkin sen takia, koska minulla on semmonen pieni bisnesidea tuossa.
tuossa muhimassa. Ja me tarvitaan sinne kaiken maailman rypsilöisiä ja sun muita löysiä. Ja tarvitaan myös sitten maissiakin muistaakseen. Mut joo, kalassakin periaatteessa vois käydä. En tiedä, pitäisikö illalla lähteä vähän tuonne satamaan käymään. Jos kävis kalastamassa muutama lohen ja sit vaikka savustas ne, niin sehän olisi oikein mukavaa hommaa, mutta joo. Kertokaa mitä tykkäsitte tuosta Teuvan bisneteistä, mitkä nyt tuli ja mitä luulette, että minkämoista bisnettiä tulee sitten seuraavaksi eteen, mutta kiitos kun katoitte ja ota kanavatilauksia. Hei, muista, siellä pystyy nyt tilaamaan kanavajäsenyyden, niin pistetään sinnekin sitten jonkunlaista extra kontenttia tulemaan jäsenille sitten, jos saadaan jonkun verran jäseniä, laitetaan niille sitten palkinnoksi vähän niinku ylimääräistä jaksoa, tai ainakin ennakkoa, niin mut joo, ei muuta kuin nähdään ja tykkäillään ja kaiken näköistä, mut hei, ja sit vielä, muista hypettää. Hypetykset käyttöön, hypetä meikäläisen videoita ja muistat hypettää Pesin videoita ja muidenkin Noveksin ja Kanan ja näitten videoita niin, ja koplereitten, niin tulee kaikille sitten hyvä mieli ja joo. Mut minä jatkan tätä ja seuraavalla kerralla sitten taas jonkun näköistä ihan muuta sekoilua, niin mut joo. Näkemisiä tätä Sotlannista ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens. PlayStation